Veera Kivirinta karsiutui 50 metrin rintaunnin loppukilpailusta MM-kisoissa Japanissa. Kivirinta oli oman välieränsä seitsemäs ajalla 30.56. Aamun alkuerissä hän oli uinut oman ennätyksensä 30.33. Kokonaistuloksissa Kivirinnan sijoitus oli 13. Toisessa välierässä Liettuan Ruta Mielutyte sivusi maailman ennätysaikaa 29.30. Hyvä fiilis oli lähteä uimaan, että sanotaanko näin, että aamulla oli sen verran kovat paineet niskassa, että ja jännitti niin kuin ihan sairaan paljon, siis ihan tosi paljon, niin jotenkin se aamuinti vei semmoisen jännityksen pois, niin nyt pystyi niin kuin nauttimaan enemmänkin siitä. Vähän jätti tietty kylmäksi, kun aamulla tuli kovempaa, mutta tuo mun all time niin kuin kolmanneksi nopea aika, niin ei se huono ole ottaen huomioon niin kuin olosuhteet, mutta uinti oli kyllä. Se oli parempaa, mitä mä osasin odottaa koko kisoista.